Miten ihmeessä se, että sä menisit taksilla, voi tulla halvemmaksi, että sä menisit julkisilla? Ja kommentoinkin mielestä se, että menis bussilla, tulisi halvemmaksi kuin että menis taksilla, mutta tilanne ei ole aina välttämättä näin. Mietitään vaikka tilanne, että te olette kaveriporukan kanssa viikonloppuna etkoilemassa jonkun luona ja no, baariin pitäisi päästä pian, totta kai. Ulkona ihan kauhean pakkanen ja baarinkin on 3 kilometriä matkaa, joten kävely ei ole välttämättä mieluisin vaihtoehto. Joten te mietitte, että te menisitte bussilla ja teitä on vaikka 8 kaverusta ja bussilipun hinta on 3 euroa, eli koko matkan hinnaksi tulee teille kaikille 24 euroa. Mutta mitä jos te menisitte sittenkin taksilla? Esimerkiksi kun katsoo meidän 02-taksisovelluksesta, niin tilataksi maksaa 20 euroa 8 hengelle, joten sehän on edullisempi. Ja kaiken lisäksi pääsette nopeammin, kun ei tule pysähdyksiä, ja taksikin jättää suoraan baarin oven eteen, että saatte tilattua sen taksin millä haluatte, ei tarvitse miettiä bussiaikatauluja. Eli se, että menisi taksilla, on huomattavasti parempi diili kuin se, että menisi bussilla, ja sen takia sun ei enää tarvitse miettiä,